Me elämme tällä hetkellä Suomessa tämänkin seminaarin pitoaikana hallituksen vaihtoviikkoja. Eli vanha hallitus on siirtynyt toimitusministeriksi ja vaalit on pidetty ja uusi hallitus on aloittamassa. Ja nythän on, niin kuin tekin tänään täällä seminaarissa sitä teette, on hyvä aika katsoa, mitä vanha hallitus sai aikaan ja mitä sieltä pitäisi oppia uudelle. Ja nythän, kun katsotaan vanhan hallituksen, joka nyt on päättynyt, niin sen isoimpia toimia liittyen lupiin, valvontaan, ilmoituksiin, siihen liittyvään kokonaisuuteen, digitalisaatioon, niin kyllä täytyy sanoa, että tämä vanha hallitus sai aikaan isoja askeleita, jotka vie meitä oikeaan suuntaan siinä, että millä tavalla meidän tulisi yksinkertaistaa, pienentää normeja, ottaa digitalisaatiota käyttöön kaikissa luvissa, valvonnoissa ja valvontaan ja siihen liittyvissä kokonaisuuksissa. Sitä työtä tehtiin ja sen työn yhtenä osanahan oli nämä kärkihankekokonaisuudet. Niitä taisi olla jopa 16 niitä kärkihankkeita, joista tämä teidän hanke oli yksi, luot ja valvonta kärkihanke. Ja näiden kärkihankkeiden kauttahan haettiin sitä yhteistä kokemusta, että millä tavalla me voimme edetä nyt sitten tulevalla hallituskaudella. Eli näiden kärkihankkeiden opit ovat olennaisia siihen. Ja tässä teidän kärkihankkeessa ehkä se itselleni kaikkein niin kuin erilaisemmalta näyttävä asia oli se, että te olette rakentanut tässä kärkihankkeessa niin kuin palvelumuotoilun kautta sinne asiakas, ennen kaikkea yrityskenttään liittyvää palvelujen niin kuin kokoamista, niiden digitalisaatiota ja miettineet, miten se saadaan sellaiseksi myöskin niin kuin käytettävyyden kautta, jossa se palvelumuotoilu on antanut näihin viiteen kokonaisuuteen, mitä te olette rakentaneet. Siellä taisi olla maatalousyrittäjien, sote-yrittäjien, kaivosvalvontaan liittyviä kokonaisuuksia. Te olette katsoneet niitä yhdessä ja hakeneet siihen uudenlaista toimintamuotoa. Ja se on ollut hienoa nähdä. Te olette myöskin nähneet siellä, että se yhdessä tekeminen on se, jonka kautta me pystytään itse asiassa saamaan uutta aikaa. Samaan aikaan, kun tämä teidänkin kärkihanke ja niin kuin nämä muut kärkihankkeet meni eteenpäin, niin valtiovarainministeriön puolella tehtiin iso digitalisaatioselvitys siitä, että millä tavalla luvat, ilmoitukset, valvonta kokonaisuudessa olisi saavutettavissa koko julkisen hallinnon kentässä ja ennen kaikkea tietysti valtionhallinnon kentässä uudenlaista tuottavuutta, uudenlaista niin kuin asiakaslähtöisyyttä ja uudenlaista digitalisaatiota ja mitä hyötyjä siitä olisi mahdollista saada aikaan. Sieltähän löytyi se yksi ehkä isoin olennaisin, varmaan aika itsestään selväkin, oli se, että meidän täytyy digitalisoida koko prosessi. Ei vaan jotain pientä osaa, vaan ymmärtää, että se hyöty tulee siitä, että ne kaikki kokonaisuudet on digitalisoitu. Ja toinen näkökulma, mikä sieltä nosti vahvasti esille, on se, että me tullaan olemaan paikkariippumattomassa maailmassa, joka myöskin täytyy nähdä siinä. Ja sitten se, että se digitalisaatio täytyy olla sillä tavalla huomioitu, että me päästään yhden luukun periaatteisiin, siihen periaatteeseen, että ihminen antaa tietonsa kerran, eikä niin kuin moneen kertaan, että se tieto on se, joka liikkuu. Ja tiedon liikkuvuus, tiedolla johtaminen ja tiedon hyväksikäyttö on yksi olennainen osa koko digitalisaatiomaailmassa. Ja nyt kun me ollaan menossa tähän hallitus, niin kuin tuossa alussa jo totesin, tähän hallitusohjelman vaihdokseen, ja meidän täytyisi ottaa niitä oppeja näistä kärkihankkeista ja myöskin tästä valtiovarainministeriön digitalisaation selvityksen niin kuin hyödyistä, niin kyllä se meidän yhteinen tavoite tietysti nyt on se, että ne opit. Itselleni näyttäytyy siltä, että se iso oppi on se, että meidän täytyy yhdessä tehdä näitä muutoksia. Meidän täytyy yhdessä löytää ne prosessit, millä tavalla me niitä pannaan kehitetään, miten me löydetään sinne se digitalisaatio työvälineenä, miten me löydetään yhteisiä myöskin niitä kuuluisia alustoja, joihin se tieto menee, jossa tieto kulkee ja jonka kautta syntyy ne paremmat palvelut meille. Ja yhdessä tekeminen, paikkariippumattomuus, se digitaalinen yhteinen alusta, ne on niitä asioita, joiden kautta meidän nyt on hyvä mennä sinne hallitusohjelman neuvottelijoiden niin kuin pakeille ja kertoa, että me ollaan saatu paljon aikaa ja siellä on paljon potentiaalia sekä niin kuin kansalaisten ja yritysten niin kuin tyytyväisyyden näkökulmasta, heidän näkökulmastaan hyviä asioita, mutta myöskin julkisen sektorin niin kuin kehittymisen kannalta, tuottavuuden nousun kannalta, laadun kannalta, säästöjen kannalta. Ja näillä asioilla nyt mennään sitten eteenpäin sinne hallitusneuvotteluihin. Kiitos teille tästä kärkihanketyöstä, siitä työstä, jota nyt olette tehneet. Kiitos kaikille toimijoille. Te olette opettaneet itsellenne ja meille muille, että yhdessä tekeminen on se, joka mahdollistaa asioita ja kun innovatiivisesti asioita katsotaan ja ei olla niissä normeissa niin vahvasti kiinni, niin saadaan paljon hyvää aikaan. Teille oikein hyvää seminaaripäivää ja yhteisillä tavoitteilla sinne hallitusohjelma neuvottelijoiden luo. Kiitoksia.